bonukseen. Ja bonus. Ja full cleari. Onko? Ole vittu nyt! Anna nyt sitä vitun clearia. 10 keilaa heilahti! Vittu märisen naperovieveri! Naukuuko? Eihän sitä voi tulla! Mutta mikä se siellä oli? Trolli ei maksa, eikä trolli maksa. Siinähän se sitten. Kun me ei halunnut kanavalle pänneen, niin me vähän rajoitettiin juontajamäärää siinä sitten. Mä lähdin taksilla kaupunkiin baariin ja sieltä löytyi vaikka kuinka paljon vievereitä ja juontaja sai joltain Akalta pari kertaa nekkuun, että pää aukesi ja mä sanoin, että soittakaa nyt pitää joku poliisi, että juontaja hakatassaan, niin ei se sitten mennytkään ihan silleen reilusti. Sitten vetikin vielä kaupan päälle tuo järjestyksen valvoja nippu ja poliisit veti rautoihin ja vei putkaa ja sai sakot. Nytte! Naps! Ja napsuu! Ja märisen vieveri, kun 2,5 kiloa heilahti! Märisen vieveri! Märisen vieveri! Aha! Jee! Miksi et kotiuttanut 1 kiloa? Kimpat oli jo 1 kilossa. Napsuu! Märisen vieveri. Noniin, Anttila alennus lakas, saatana! Trollia 50 kaakilla. Let's go! Oho! Makke! Tänne vittu, saatanalla! Oho! Hukka! Aika hyvä silleen, että striimin nimikin oli vielä yllätykseen, vittu. Vitu Anttilan lanka, saatana. Lähtee mennä vittu vähän seinille, vittu. Ja lisää tulee, kattokaa 6 pinniä. Joo, ykköseen ja anna 1 ja 5 nyt, anna ne! And he scores! And he fucking scores! Kaksäksä, vittu mikä trolli oli, 1 vielä, vittu, 1 vielä. No nyt vittu, nyt! Napsu! 103 vain! Vittu se juontaja on kone! Napsu! Baareja, vitu trolli ei jätänyt baareja, missä... Ja yllätykseen! Ja ällä! Ja ihan vittu maksipaskat! Heilahti! Vittu naapuri, kuule tää. Blondipäätä kuuntele. Heilahti! Kuuntele, heilahtiko se? No heilahtihan se vittu. Naukatti! Noin, vittu, no niin. Blondipäätäkin tuli se takulla vittu. Kyllä kuulee, että heilahti. Naukatti! Tuovelle vittu. Oikein, jos tulee ovelle, niin mä panen sitä oikeesti. Äijä on joku vitun paskahemo ihan oikeesti. Vittu, että... Thank you for the happiest year of my life. Thank you for the happiest year of my life.